miten maahanmuutto- ja rajapolitiikan ympärillä käytävä keskustelu Suomessa juurtuu antikustaan rasismiin. Tämän oikeistohallituksen ehdottamat Suomen pienet pakolaiskiintiöt ovat avointa ekorasismia. Niin ovat myös tämänhetkiset kiintiöt, jotka ovat EU-maiden pienimmästä päästä. Väkivaltaa käyttävät EU-palkkaamat Frontex-miliisit ovat avointa ekofasismia. Tämän hallituksen ekorasistinen työlainsäädäntö ja luokkasorja kietoutuvat yhteen. Kiila-järjestön analyysin todellinen tavoite on samaan aikaan karkoittaa valtaosan maahanmuuttavista ihmisistä ja samanaikaisesti heikentää kaikkien Suomessa asuvien ihmisten työoikeuksia. Oikeudenmukaisuutta kannattavalla ympäristöaktivistilla globaalissa pohjoisessa on emotionaalista kyvykkyyttä sanoa ääneen, että ihmisillä on oikeus tulla sinne, minne heidän elämän edellytykset on anastettu, tässä kohtaa Suomeen, ja tehdä töitä. Maahanmuuttopolitiikka, joka suosii valkoisia ihmisiä, on antimustaa rasismia. Perheenyhdistäminen, pakolaiskiintiöiden nostaminen ja humanitaarisen viisumin ja tämän hallituksen rasistista työlainsäädännön vastustaminen on niitä keinoja, joilla maksetaan takaisin sitä valtavaa ekologista velkaa, mikä Suomella globaalin pohjoisen kuuluvana valtiona on globaalin etelän ihmisille. Kestävää energiasiirtymää vaativa ympäristö- ja ilmastoaktivismi ottaa kantaa talouteen. Raportti käsittelee seikkaperäisesti sitä, miten globaalin etelän maiden laaja korkea velka-aste on rakenteellinen este itsemääriteltyyn kestävään siirtymään ja vihreän energian investointeihin. Monen maan kohdalla Maailman valuuttarahasto ja Maailmanpankki tarjoaa velan korkojen maksuun ratkaisuksi fossiilisten energioiden tuottamista. Samaan aikaan globaalit etelän maat käyttävät tällä hetkellä 5 kertaa enemmän rahaa velan takaisinmaksuun kuin ympäristö- ja ilmastokriisin ongelmien käsittelyyn ja ratkaisuun. Raportti nostaa esille, että jos EU on yhtään tosissaan 1,5 asteen tavoitteen kanssa, 5 asteen lämpenemisen rajaa koskevista hankkeista. Ja lainanantajille tulisi asettaa rajat siihen, että rahoitus siirretään fossiilisista kestävään siirtymään. Vaatimus velkaoikeudenmukaisuudesta on vuosisatoja vanha. Se alkaa yleisestä vaatimuksesta, joka on edelleen voimassa, jossa vaaditaan korvauksia vuosisatoja kestäneestä orjuudesta ja kolonialismista. Vaatimus globaalin etelän taloudellisten velkojen mitätöinnistä, niiden täydellisestä vastikkeettomasta perumisesta tuo toimintana esille sen, miten tässä tilanteessa rakenteellisella tasolla syrjintä, rasismi ja epäoikeudenmukaisuus suurimmalle osalle maailman ihmisistä muotoilee poliittista muutosta. Ja näin tulee jatkumaan, ellemme globaalissa pohjoisessa ota kantaa ja asetu globaalin etelän ympäristöaktivistien johtaman vaatimuksen taakse. Kuukauden päästä, 12-15. Lokakuuta, uuskolonialistisen ja fossiiliylivallan kannattajat kokoontuvat Maailman valuuttarahaston vuosittaiseen kokoukseen Marokkoon. Siksi meidän kaikkien on kokoonnuttava yhteen lauantaina 14.10. vaatimaan sitä, että globaalin etelän taloudelliset velat perutaan, koska vain tällöin tulevaisuus, jossa valtiot voivat tehdä itse määritellyn kestävän siirtymän, on mahdollinen. Globaalin etelän taloudellisten velkojen peruuttaminen on sekä oikeudenmukaista että realistinen poliittinen tavoite. Ilmasto, te huudatte oikeutta. Ilmasto! Oikeutta! Ilmasto! Oikeutta! Ilmasto! Oikeutta! Ja sitten, mitä me vaaditaan? Mitä me vaaditaan? Ilmastotekoja! Mitä me vaaditaan? Ilmastotekoja! Mitä me vaaditaan? Ilmastotekoja! Milloin? Nyt! Milloin? Nyt! Milloin? Nyt! Vad ska vi göra? Rädda klimatet! Vad ska vi göra? Rädda klimatet! Vad ska vi göra? Rädda klimatet! När? Climate actions! What do we want? Climate actions!
What do we want? Climate action! When? Now! When? Now! When? Now! Ilmastolakko, nyt on pakko! Ilmastolakko, nyt on pakko! Ilmastolakko, nyt on pakko! Ilmastolakko, nyt on pakko! Ilmastolakko, nyt on pakko!